Olisiko voinut asentaa tosiaan paremmin? Niin joo. Tää New Hollandista. Lautasmuokkari pois perästä ja aletaan asenteelle automaattiohjausta. Tämä video toteutettu sitten yhteistyössä AG Open Shopin kanssa ja sieltä voi erittäin edullisesti kyllä ostaa tällaisen, mikä meillekin tulee Direct Drive automaattiohjausjärjestelmän. 2200 € kun oli hinta tälle systeemille. Plus 90 €, plus 39 € postitus, 90 € toi 4G modeemi Raditin kuppi se nyt on. Täällä laatikossa on sitten tässä laatikossa on 14 kiloa sitten plus nuo murranpeet tässä päällä. Täällä on sitten se automaattiohjaussysteemi. Tuli vihdoin sadepäivä, että kerkiää tämän tehdä. Tällainen kannattaisi automaattiohjaussysteemien asennus ennen sesonkia. Mahtuuko se nykkäri tänne? Se ei ole täällä tainnut ikään vielä ollakaan. No rattihan siitä pitäisi saada irti siitä nyykkäristä, että se on ainakin se yksi isoimmista asioista, mitä pitää tehdä. Oma ratti pois. No. Sitten pitää tälle keksiä paikka. Tässä ei ole mitään kiinnitys. Joo, koppii. Tää pitää saada niin kuin, että se pysyy paikallaan. Mä luulen, että se on tässä se imusensori. Että tää ei saisi liikkua muuta kuin traktorin mukaan. Pitääkö se ei saa olla pystyssä? Saa se olla pystyskin, jos se vaan on niin kuin kiinteästi siinä kalibroinnissa. Se sitten käsittääkseni vaan, en mä ainakin luule, ettei se ole näkyisi tabletti. Joo. Ei oo siis uusi, vaan nämä on niin kuin tällaisia kunnostettuja. Mutta aika edullisesti. Mä koitin katsoa, mitä netissä nämä maksaa. Niin kuin siis niin kuin Suomessa ja muutenkin, mitä Google ehdotti, niin yli 600. Mutta tämähän oli siellä 440. Toki mä en tiedä, jos se on veroton, niin sittenhän se nyt on niin kuin samaa. Joo. Niin kuin samaa, että joo. Windows on siinä. Panasonic CF20. Tämä on se edullisin niistä vaihtoehdoista. Sieltä voi ottaa eri. Waterproof connector, tällä saa jonkun liittimen tehnyt. Sitten tuossa on joku tommonen erilainen sokurinpala. Onko tää se antenni, joka tulee katolle? Se voi olla jo antenni, joka tulee katolle se. Joo, tämä on sen näköinen. Joo. Sen ei ole väliä, että tuleeko se keskelle, mutta jos ei se tuu keskelle, no se pitää niin kuin joka tapauksessa tavallaan kertoa. Se on magneettikiinnike varmaan. Lähteekö tuo tuosta irti vai? Se on varmaan magneetilla. Jos se on tuolla. Niin mä luulen, että se on magneetti. No. Siinä on vaan vahva magneetti. Sen kun saa kiinni, niin sitten siihen tämä vaan magneetilla, eiköhän se siellä pysy. Vaikutti, että oli aika luja. Joo, ei se aivan helposti siitä. Joo, siinä on vahvat magneetit varmaan näissä. Saa tuostakin kiinni. Sitä voi käyttää tuota antennia varmasti niin kuin kolmijalalla tuostakin muutenkin. Joo. Niin nyt se voi olla vielä tehokkaampi. Joo, ei ole välissä. Luomivälissä. Tässä taitaa olla, joo, siinä on rattimoottori ja sitten saa näitä eri mihinkä laitteeseen se tulee kiinni. Niin. Car charger, eli se on niinku laturi, se on varmaan niinku tälle laturi tuolle sitten tabletille. Joo. Ja tällähän voi sitten, kun tää on tällainen tabletti, niin tällä voi niinku kotona vaan sisällä ja kun on niinku akullinen, niin tällä voi tehdä valmiiksi ajolinjatasysteemit, piirtää vaikka pellot tai miten nyt vaan, niin suunnitella jo kotona ja sitten ottaa traktoria kiinni. Voiko sitä käyttää niinku Tablettina muutenkin voi. Joo, talvella kun ei Niin. aja, niin käyttää tablettia. Niin, tää on ihan tabletti. Se on hyvä, meillä on ainakin tosi huono se tabletti. Niin. No ei paljon, vähän. No täältä on nyt niinku Joo.
No se on... Ei se siinä on paljon. Niin, Tuo, no ei sen lopuksi paljon. Se on niinku puoli... Tavallaan se on varmaan... Vanhaa taas on alhaalta niin. Se on tuo... ei melkein sormen paksuuden verran tuolla. Niin. Se pitäisi saada niin... Veto ja lyönti. Joo, ei se... Se on tuo... Se ratti lähti nyt sillä kertaa irti ulosvetäjällä. Tää voi olla tosiaan edellisellä omistajalla irtikin tää ratti, mutta oli se silti aika kova. Tällainen tosi iso ulosvetäjä. Nehän uppos noi leuvat tonne kyllä aika syvälle, ne ei oo enää. Ja sitten mä napauttelin vaan tähän, niin tohon kun napauttelin, niin pompsahti pois. Se on siinä. Tääksä se varossa ulosvetäjäkin saattaa purota. No nyt ei pysty siirtämään. Niin tätä mä ajattelin, että tämä on niin se syy, minkä takia ei sesongin aikana sitten, että tavallaan se jos on ratti irti, niin silloin vaikeampi lähteä ajelemaan sitten. Tää aamupäivästä vähän asentelee ja jää vähän kesken ja tilanne on tämä, niin sitä vähän purettu ja tuossa tuumailtu, että mitenkäs se pyörän kulma-anturi homma on vähän erikoinen. Niin tosiaan tämä tulee niinku siihen ja tuohon ja sitten tämä liikuttaa tavallaan sitä ja tämä pää tulee sitten, tai tuo pitää olla kiinteänä jossain etuaksilassa. Ei voi olla tuossa, se painaa putkeen. Jaa, se painaa. Joo. Mutta esimerkiksi jotenkin noin, se olisi jotenkin tuolla ja sitten tosta tulee klemmarilla ja tämä sitten niinku antaa tiedon siitä sitten. Voisi niinku näin päinkin olla. Eikö näin päin se pitää olla? Joo. Rattimoottori homma mulla jatkuu ja iskä on siellä asennellut pyörän kulma-anturia. Me laitetaan se luultavasti tuosta oven tiivisteiden kautta, ei tuolla oikein ollut reikiä. Ja tuonne ylimääräiset johdot tonne tän aivot tavallaan ja ehkä tämä johonkin tähän ja ehkä tämän tiivisteiden kautta katolle antenni. Niin kuin ainakin tuntuu tää rattimoottorinkin asennus esimerkiksi aivan sillä lailla sinppeliltä. Ei muuten kiristitä aivan noin paljon ja pitää vähän jättää liikkumavaraa. Saa tuon säärön kohorallensa. Sitten, mutta ainakin toistaiseksi vaikuttanut ihan helpolta. Isoin mietintö tosiaan justiinsa nuo, että sais nuo johdot, että niin kuin nätisti justiinsa se, että siihen menisi aikaa sitten eniten. Se liikkuu siinä ihan kivasti. Ja se meni sitten tonne ja sitten se onkin muuten tosi pitkä. Mutta ei se haittaa. Ei se haittaakaan siellä. Ei se liian pitkäkään oo. Hop, kops. Mihinkäs mä laitoin ne? Sitten tämä tulee sitten niinku tähän ja ruuvilla siihen. Ja sitten tästä läpi se ja se on siinä. Tää pitää kiristää kyllä tiukalla. Eli tää näyttää nyt sitten täältä ja menisikö tuon kummisnuikelin läpi. Ja säätövara jos riittää ja sitten me saataisiin tää tuonne ja se, eikö niin tästä. Noniin. Joo. Elikkä tää ratti olisi sitten niinku tässä ja tosiaan tuli tuumittua tätä
suunnanvaihtaja-asiaa, niin tämähän ei ole ihan suora tää ratti. Sitten kuitenkaan. Niin jos tää laitettaisikin näin päin, niin sitten ylettyy niin kuin suorastaan ennen vanhaa. Näin se menee vähän kauemmas. Näyttää niin kuin normaalimmalta kautta paremmalta, mutta mikälainen homma tuohon on laittaa takaisin se toinen? Ei se ole. Niin, vähän päivitään ensin videolle. Mites täällä on meillä tapahtunut, niin johdot on kaikki nyt niinku tuolla. Vähän se on ottanut kipiää tuosta, kun avattiin ja se on vähän likainen, mutta tuossa on toi emoboksi, siinä on johdot pois lukien Ethernetti. Virta tulee tosta tällä hetkellä, jos siellä riittää virta. Antennijohto menee täällä, tuolta. Tossa se menee vähän noin näkyville, mutta saa aukastua tuo antenni tuolla katolla tietysti. Ja tässä menee tämä näin. Ja päävirta on toistaiseksi meillä vaan täällä. Tosta saa virran päälle nuo ja pois. Ja tuohon tehtiin vähän klappia tuohon, että saadaan tää emojohto mahtumaan tuolta pois sitten. Katsotaan nyt, miten siistiksi tämä tulee. Tää on tällainen tulee ehkä semmonen puolen siisti. Nappikin on vielä vähän laittamatta, se on vähän hakuisessa, mihinkään se pitäisi laittaa. Mutta me nyt ei tosiaankaan ole mitään ammattilaisia. Kun tavallaan aikaa kertaa itse yhdessä me tällaista asennetaan, niin ja ei kauheasti ole kuitenkaan loppusissa opiskeltu, vaikka niitä nyt onkin näitä automaattiohjauksia. Ja vähän käydään tästä moottorista, kun tämä nyt oli vähän tälleen yhteistyössä. Mä vähän kysyin, että onko jotain, mitä toivotaan vaikka, että sanotaan. Niin tosiaan, kun mäkin alun perin kysyin tästä, että miten tämä niin voisi toimia meidän nyykkärissä, kun tässä on nämä etuparipyöräkin ja pistää aika paljon hanttiin, niin tämä Direct Drive moottori on erityisen voimakas ja pystyy kyllä silti toimimaan. Sehän jää nähtäväksi, mutta näin sieltä sanottiin. Ja tämä on niin kuin viljelijöille, että tämä on niin kuin viljelijät itse tätä kehittänyt, ja tämä on muutenkin koko ohjelma on sellainen niin kuin avoimen lähdekoodin, että kuka tahansa voi itsekin niin kuin kehitellä ja parannella niitä ohjelmia, luoda omia. Että tämä ei ole niin kuin sillä lailla niin kuin minkään firman, kuinka sitä sanoisi. Mutta tämä oli hassu ja näppärä, kun tämä voi laittaa ihan kumman päin vaan. Tai ainakin vaikutti siltä. No aina vaan. Joo, kyllä tämä kuuluu periaatteessa. Niin kuuluukin. Niin joo, kun nämä on. Niin joo, ei ole toisella puolella. Joo. Kyllä, on täällä yläpuolella. Mutta jos sille helpommin suunnanvaihtoa ja että siinäkin mielessä, jos se on niin kuin tahallaan ajateltu näin, niin mun mielestä tosi fiksua. En tiedä, siis onko. Tämä on tosiaan Unkarissa koottu tämä niin kuin valmis systeemi, mutta näitähän saa näitä AG Open GPS:iä siis ihan niin kuin kasattua itsekin ihan mistä tahansa osista tavallaan. Että jos sulla on joku sopiva antenni, sulla on joku pyöränkulma-anturi valmiiksi reaktorista tai mitenkä vaan, niin. Mutta tämä on tällainen vähän niin kuin helpompi, tässä on kaikki tolla lailla niin kuin valmiiksi. Ja, no ei siinä ole. Ja no, ottaako tämä ratti kuitenkin vähän tuohon moottoriin? Joo, eihän se aivan ollut suunniteltukaan. Sehän otti aika kurjastikin hinkkas tuohon moottoriin itse asiassa tuommoista jälkeen. Tai ratin pyörittäjä. Mutta tähän on saatavilla, kun saa laitettua tuohon väliin prikkoja. Niin sillähän saa sitä vähän sopivan verran ylöspäin, että se ei hinkkaa tolleen. Vinkkinä, että yksi prikka riittää per nuon, se kyllä ei ota.
Ei ota nyt ja tosiaan vähän jälkeä kerkesi tehdä, mutta ne itse asiassa ei taida näkyä, kun laitetaan tämä, mutta joo, ne on vähän yliisot prikat, mutta kun tuumattiin, että ei väliä ja kun nuot oli tarpeeksi ja ei silti aivan yli liikaa isoja, niin tänne porattiin reikä ja automaattiohjauksen nappi tuli siihen. Hassusti päin se ehkä nyt vähän itse asiassa on, onkohan sillä väliä. No miten päin se kuuluu olla tuo kuva. Tämä oli kova homma tätä irrottaa. Tuosta oli vähän tosi lujassa se vintta tuossa. Pitää varmaan laittaa jotain ainaa ja käsijarru. Ei kun käsikaasukahva. Johto menee tuolla, pitää vielä vähän katsoa miten se menee tuolta alta nyt. Pystyy käyttämään tästä, kun nostolaitetta tästä käyttää, niin tännehän yllättyy vaikka mikä sormi samalla, niin ei tarvitse paljon kurkotella, niin saa automaattiohjauksen päälle. On muuten hyvä systeemi, luulisi. Ja näyttö tulee tuohon sitten tablettiin ja johto täältä virta ja täältä tieto aivoilta tuolta sitten. Niin. Se siitä, että tää on tässä tosiaan huono tässä nyykkärissä tämä. Se on ihan yhtenäinen juukelin iso tämä osa. Vaikea purkaa, mutta tämä yläosa niin on niinku helpompi tämä osa. Tuosta 2.17 ja sitten näitä pikkuruuveja täällä vaikka kuinka monta ja sitten tosta tuo ja tosta tuo. Niin. Näitä ei osata. Mikä systeemi nämä on? Tarvisiko ne sen semmoisen, siinä menisi joku hampaat ja vetäisi noita tappaja pois vai minkälaista? Ensi kertaa käynnistin tämän. Sähköjohto menee tällä hetkellä tuolta. Se menee täällä. Tuolta tulee. Tuo on kaksin ollut hyvä laittaa. Ja tuohon vaan laitoin virran ja tuosta päävirran päälle. Päävirtakytkin on muuten nyt tuossa nippusiteillä. Ja johdot menee kyllä tosi näyttisesti. Nämä ei ole vielä tosiaan kiinni, mutta sieltä näköjään tuli tämän nappia. Ei osaa näitä nappeja käyttää. Miksi se meni pimiäksi se näyttää? Windows-nappi. Niinkö se nukkuma lepotila? Varmaan joo. Asennettu valmiiksi se softa tonne. Siinä on niinku Windowsi. AG Open, kirjaudu sisään. Tuossa on niinku Windowsi. Tosta saa selvästikin ohjelman päälle ja sitten ne nyt on tosiaan unkariksi. Hyväksytään. Ei ole vielä RTK-yhteyttä, mutta sitä se tuossa tuumii. Jos täältä sai kielen, mä muistan, onkohan tuo kieli. Noniin. Suomalainen. Niin joo, nettiähän pitääkö sille pitää antaa netti. Ai niin, tää ei oo. Tää on niin. Windows-tabletti, niin ei tätä meinaa osata käyttää. Meillä oli vähän ongelmia tuon softan kanssa aluksi, mutta kuulemma tässä työpöydällä on tämmöinen tiedosto kuin Ethernet Fix IP, niin tämä olisi pitänyt tietää, jos olisi vaan huomannut kans katsoa, niin tämä skripti korjaa tilanteen. Se kyllä sanoo erroria, mutta mä luulen, että itse asiassa mä unohdin laittaa tänne Wifin päälle. Se pitää ajaa järjestelmävalvojana. Niin juu. Tää onkin tällainen full screen. Nyt näyttää ok. Press enter to exit. No. Enter. Ei, okei. Tuolta sitten vaan. Nyt se varmaan toimii. On 2. Mä oon asentanut tähän päivitetyn version. Mä ajattelen, että menikö mulla joku asetukset siellä paskaksi, niin laitetaan suoraan uudempi versio, kun tää toimitettiin 6.7.1 ja nyt mä oon asentanut tämän 6.8.5. Täällä pitää sitten varmaan tämä subnet maski korjata. Niin se pitää olla toi jossain videossa oli, että mäkin olisin osannut ton itse asiassa vaihtaa, jos niin. No, nyt varmaan nämä menee vihreäksi ehkä. Yes. Joo, mä oon tässä kalibroita ja mä muistan, että pitää vetää vähän välillä kuvatakin. Vatupassi täällä mukana. Vatupasseiltiin, että traktori on näin suorassa ja sitten
renkaat piti laittaa suoraan. Ja niin, ja otettiin tuossa mitta myös, että selvästi kallisti oikea alas ja sitten sai katsottua, että se kallistus näytti oikein ja nyt on katsottu, että pyörän kulma-anturi on tässä niinku kalibroitu ja nyt pitäisi ajaa hitaasti eteenpäin, laittaa automaattiohjauskytkiä päälle ja sitten pitää katsoa, että moottori kääntyy niinku oikein päin. Ja tällä hetkellä sillä kai ei ole niinku lupaa edes, että vaikka mä painan tosta oikealle, niin se ei taida kääntää, joo. Sillä ei ole nimittäin lupaa, että ei ole laitettu päälle, niin se ei niinku saa. Ja pitää varmaan tuolla ajon aikana. Niin no tietysti, mutta Joo. niinku, että se on kevyempi sille kääntää. Joo. Mutta nyt käännetään ensin itse ja sitten myöhemmin tässä tullaan säätämään sitä, kuinka paljon se saa niinku voimaa. Nyt en toki muuten ole edes tarkistanut, että miten tätä näkyy, mutta tuli tässä automaattiohjauksesta säädettyä tosiaan tämä, niin kuin, että kuinka nopeaa se nyt, niin kuin, että kuinka paljon siellä on voimaa tuossa rattimoottorissa. Tämähän jaksaa näköjään tosiaan, että ei huijannut, että ei jaksasi, niin automaattiohjaus. Tää tosiaan mä oon huomannut itsekin, että tää nyykkäri tosiaan, että sitä, jos haluaa pitää ihan suora, niin kun se haluaa pitää ihan suora, meillä on automaattiohjaus päällä, niin sitä pitää vähän koko ajan. Se vähän väänstää syystä tai toisesta. Mutta siellä on automaattiohjaus tosiaan päällä, että ei oo. Sitten laitetaan. Joo, sitä niinku testailtiin, että kuinka nopeaa se palauttelee tuossa kun ajetaan ja kuinka paljon sillä on voimaa. Näyttää, että nuolla olisi aika hyvä. Sitten eteenpäin ja on valmis. Sitten olet antanut, anna AP-linja ja hienosäädä asetuksia sinun nopeuteen ja maan niinku kuntoon liittyen. Et niitä voi sitten hienosäätää tavallansa pellolla, se tarkoittaa niinku töissä. Muista, että CPD minimi PVM, eli minimivirta, CPD oli se mitä tehtiin, se joku säätö. Ja noin. Kuinka nätisti se nyt tekisi noita korjauksia. Paljon rauhallisemmin se. Nyt, mutta siellä voi olla ne kalibroinnikin persiillänsä. Voisin sanoa, että mä nyt oon tyytyväinen näiden asetuksien kanssa. Siellä RTK Fix on kyllä menetetty, mutta niin se ei anna, ei kantaa se käyttää. Se nyt pitäisi olla aika tarkka joka tapauksessa tällä hetkellä. Vaikka se hetkellisesti sen menettää, niin ei sen heti aivan perseille mene. Aika smoothia liikettä tekee. Vähänhän se veivailee mutta vaikka menee niinku suoraan, mutta kyllähän se niinku kuuluukin. Tosi smoothistihan se nyt menee. Ja taas tänne mä tai vaikka sille linjalle, mitä tosta on ennemminkin menty. Siitä linjalle, kuinka se tekee korjauksen siihen. Tässä mennään. Kyllä siellä on vielä hienosäädettävää, mutta joo. Ihan hyvä. Joo. Lähdetäänkö nyt täältä vaikka tuosta pois. Eikö me ole tyytyväisiä tähän kalibrointiin ja katsotaan sitten peltohommissa tarkemmin lisää, että tosiaan pellot on nyt vähän pehmeitä, että ei ihan vielä päästä oikein töihin. Joo. Automaattiohjauksen asennuksesta tarkemmin, mitä missäkin on. Eli tietysti ratti on tässä näin, sieltä tulee johto. Miten se on asennettu? Johto menee tuolla, sitten maton alta ja tonne. Tuolla takana on aika lailla niin kuin kaikki johdot. Tämä on väliaikaisesti vielä tässä, koska meillä ei ole SIM-korttia vielä tonne reitittimelle, eli netti on tällä hetkellä sillä lailla, että hotspotilla jaettu tolle tabletille. Ja tällä Ethernet-kaapelilla tulee siis menee tuolla maton alla tonne, ja tuolta tulee sitten siis tosiaan tieto tabletille. Tämä on niin kuin emojohto tosiaan, mihinkä tulee kaikki muu, no paitsi tuo antennitieto, mutta sieltä tulee tosiaan muun muassa tuo ja virta tälle sitten myöhemmin, kun tänne laitetaan SIM-korttia. Tähän tulee tuosta tänne ja tuo
sitten tän, hetkinen, tuo itse asiassa tulee, eli tämä tulee sitten tonne. Ja. Eli sekin nyt tehtiin siihen valmiiksi tänne, pistettiin tuo aktivointinappi, ja sehän tulee tuolta ja se tulee tuolla alla ja tohon ja siihen on johto. Ja sitten päävirta tulee kans tosiaan tuolta johdolla tuohon. Siitä saadaan sitten niin kuin nämä laitteet sammuksiin, se ei sammuta ton virtaa. Niin ja sitten täällä tulee virta. Se nyt on vähän tätä kautta, mutta tässä traktorissa on ihan keulalla akku, ihan tuolla tosi kaukana, niin tuumattiin, että siitähän sen saa nätisti. Ja johto menee sieltä, no tällä hetkellä ei maailman nätyimmin, mutta siis tämä nyt saadaan laitettua kyllä tänne niin kuin nätimminkin tänne. Itse asiassa vähän jäi näköjään niiden laitteet. Mä en edes tiedä mikä johto tuo, mutta täällä jo valmiiksikin menee. Ja sitten täällä menee tää virta, mistä tulee tabletille virta, menee täällä, tulee täältä, tänne. Ja siinähän on tietysti akku, koska se on tabletti. Ja antennijohto menee kans tuolla, täältä piiloja pitkin tuolla takana täältä ja katolle. Nytkö tuolta pompsaisi ulos? Joo. Ja mistähän tämä tuli? En tiedä. Mene ja tiedä, mistä se tuli. No joo. Antenni katolle. Mennään katsomaan se vielä. Niin ja pyöränkulma-anturi. Mä käännin renkaakin vinohon sitä varten. Elikkä tosiaan akku olisi tässä keulilla. Antenni. Se johto tosiaan tulee tästä ikkunasta tuolta reunasta. Ja antenni on sitten, tässä on korkealla porras. Antenni on magneetilla tossa ja se ei ole keskellä, mutta se on tosiaan sinne kyllä kalibroitu, että se ei ole keskellä. Se on magneetilla ja siinä on alustaa vähän kiinnitetty ruuvilla. Ei kaunein, mutta toimiva. Saatiin toimintaan. Ja pyöränkulma-anturi tulee kans sieltä samasta paikkaa. Tosiaan johto tulee sieltä täältä piilosta, sitten se tulee täältä, tossa se menee tuolla takana, piilossa menee tuolla. Pyöränkulma-anturi tulee täältä tänne. Tää oli ihan mielenkiintoinen tää pyöränkulma-anturisysteemi. 90 € hintainen. Oho, toi on näköjään se kyllä vähän vääntynyt tuo. Jaa. No, pitää katsoa. Mutta joka tapauksessa se nyt on vaan tommonen pultti, mutta kun se on tommonen pitkä, niin. Joo, se on siinä. On vähän niinku turhankin pitkä, että se sitten tolleen antaa periksi. Mutta joo, sen kalibrointia ja näin. Se kiinnitettiin tuolta yhdellä pultilla, tuolla alla. Ja sitä en olisi voinut kiinnittää kyllä paremmin, mutta me hokattiin ja nähtiin myöhemmin vasta, miten muut on sen kiinnittänyt. Sen olisi voinut laittaa vaikka niin kuin tähän ja sitten tänne, kun näitä alustoille tuli 2 ja sitten pitkällä pultilla ja se olisi siinä kiinteästi, mutta se on tällä hetkellä siinä noin, sille voi olla, että tullaan tekemään muutosta. Mutta siinähän se. Olisiko voinut asentaa tosiaan paremmin? Niin joo. Mutta ollaanko tähän tyytyväisiä? No muutoin, paitsi nyt tämä nyt on vähän tällainen, tämä on aika tärkeä, yllättävän tärkeä. Ilman pyöränkulma-anturiakinhan automaattiohjaus toimii. Semmoinen, niitähän nyt on eri mallisiakin. Tähän ei voinut tosiaan kiinnittää esimerkiksi siitä tonne, koska tässä liikkuu tämä vähän eri kuin renkaiden. Se ei käynyt ihan täysin kokonaan mukana, kuten näkee. Et se on niin kiinteä kuin vaikka Valtras. Ja sitä ei voi kiinnittää esimerkiksi tuohon, koska sehän ei käänny ollenkaan. Tai niinku, etuaksilla tossa. Joo. Noin on joka tapauksessa siitä. Se ottaa tästä sen liikkeen. Pyöränkulma-anturi, se pyörittää tuota. Lyhyesti ja ytimekkäästi se on siinä, mutta onneksi tästä tuli nämä sadepäivät vihdoin, niin tätä tullaan vielä koittamaan sitten
lautasmuokkauksella ja äästämisellä. Ja varmasti pitää hienosäätää. Ensimmäiset kylvöt ei ole vielä tullut pintaan. Mutta eikö ne sieltä pian. Se vihroostaa sen takia, koska siellä on viimevuotista timoteitä, eli kerääjäkasvia. Se on monivuotinen kerääjäkasvi, eli sitä on sitten tänäkin vuonna siellä sitten kuitenkin. Toivottavasti ei riesaksi. Sitä viime vuonna on kylvetty kerääjäkasvia joka paikkaan, minkä kylvetty, niin liikaa. 5 kiloa, kun meni hehtaarille. Mutta tänä vuonna on laitettu vähemmän, ja tähän ei ollenkaan, mutta siellä sitä on. Ja katsotaan myöhemmin tästä sellaista kokonaisarvostelua ja sellaista sitten, kun on enemmän kokemusta. Ja ehkä muutenkin vertailua sitten noihin muihin järjestelmiin, koska meillä on FG Dynamics, tämä AG Open ja sitten CHC Nav. Niin. Mutta jos kiinnostuit ostaa tällaisen järjestelmän, edullisen järjestelmän, niin AG Open Shop. Sieltä 2200 € on tämä järjestelmä. Ja Budapestissa tehty, koottu, kasattu, rakennettu. Näitähän voi kasata itsekin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ensi videoon. Kiitos. Nyt se olisi moikka moi, piu, moro!